Voisi oikeastaan tähän alkuun pyytää, että jos te ihan tosi nopeasti esittelisitte vielä itsenne ja kertoisitte, että mitä te tarkoitatte lastensuojeluun. Käydään vähän käsitteen määrittely. Siitä vaikka Tarja voi aloittaa. Tarja Heinoja on THL:ssä nyt töissä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ja ollut pitkään lastensuojelun toiminnan seuraamisessa, arvioimisessa, tutkimuksessa mukana 80-luvulta alkaen sosiaalihallituksesta. Silloin ehkä, jotenkin minusta tuntui, että lastensuojelu silloin oli selkeästi, niin kuin, ainakin silloin oli 83 uusi laki silloin, haettiin sitä, että se on meidän yhteisen vastuulla. Että kaikki toimii lastensuojelussa, lasten suojelemisessa, lasten hyvinvoinnin eteen. Ja jotenkin musta tuntuu, että se on näiden 30 vuoden aikana pikkasen hakenut uudelleenkin muotonsa. Että nyt tässä puhutaan, ainahan on tietysti mielikuvat lastensuojelusta olleet pelottavia, mutta tänä päivänä, tänäänkin kuunnellessa, niin mä haen jotenkin sitä, että mikä on se yhteinen vastuu meidän kaikkien kansalaisina ja eri ammattien edustajina. Ja sitten siinä, että mikä on yhteiskunnan erityinen vastuu lasten hyvinvoinnista silloin, kun puututaan. Eli tavallaan mä pysin näitä tutkijoiden käsitteitä siitä, että yhteiskuntahan siinä kohtaa, kun lastensuojelu sijoittaa lapsen, lastensuojelu ottaa huostaa lapsen, julkinen huoltaja. Ja jokainen huoltajana tietää, että velvollisuudet julkisella tai huoltajalla on. Ja mä rinnastaisin ja hakisin nyt sitä. Siinä on tietysti monta erilaista rajaa, että me toimitaan lastensuojelussa ja näillä rajoilla on aina kuitenkin kysymys siitä, että lapsi on vakavassa vaarassa. Ja se vaara voi olla terveyttä, kehitystä. Ja siinä on kysymys siitä, että miten perhe ensisijaisesti suojaa, miten sen jälkeen muut ammattilaiset auttaa perhettä, miten sitten viimesijaisesti lastensuojelu tulee. Ja näiden rajapintojen osalla tosiaan jokaisella niissä on suuri neuvottelun ja dialogin paikka kunnioittavasti. Tänään on todettu, että ne yhteiset arvot on arvopohja siinä kohtaa tärkeä. Mikrofoneilla ei ole tänään kauhean hyvä päivä, niin ehkä olisi parempi, jos Tarja kanssa käytät sit vaikka sitä käsimikkiä seuraavissa puheenvuoroissa. Mennään eteenpäin. Leena. Joo, mä oon Leena Repokari ja mä oon myöskin taustaltani lääkäri ja lastenpsykiatri. Eli edustan tätä tämmöistä vähän ehkä suoraviivaista ajattelua ja tässä tilaisuudessa tunnen itseni tietenkin pikkusen epäasiantuntijaksi, kun en nyt ole lastensuojelun sisällä. Mä toki olen tehnyt tietenkin kliinisessä työssä tosi paljon yhteistyötä lastensuojelun kanssa. Hyvin suurella osalla meidän potilaana olevista lapsista on kontaktia lastensuojeluun. Se on tärkeä yhteistyökumppani ja me jatkuvasti kehitetään yhteisiä toimintamalleja ja nimenomaan näiden yhteisten asiakkaiden kautta potilaiden kanssa. Mä oon hyvin samoilla linjoilla sinun kanssa. Mä itse asiassa ajattelin juurikin, että meillä on, että jos puhutaan lasten suojelusta niin kuin erillisinä sanoina, niin mä ajattelisin, että se on kaikkien aikuisten ihan semmoinen ensisijainen velvollisuus suojella kaikkia lapsia, joiden kanssa joutuu tekemisiin. Ja sen tulisi olla aika lailla semmoinen meidän kaikkia päätöksiä ja toimintaa ohjaava asia, että se vaikutukset lasten turvallisuuteen pitäisi olla semmoinen keskeinen ohjaava tekijä meidän päätöksenteossa. Sitten kun puhutaan lastensuojelusta yhdyssanana, niin silloin mä ajattelen, että sen pitäisi olla niin kuin lapsen tarpeista lähtevää monimuotoista sosiaalityötä, joka ensisijaisesti tukee niitä vanhempia, joilla syystä tai toisesta on vaikeuksia turvata sitä lapsen hyvää arkea ja lapsen hyvää kehitystä. Mä tietenkin taaskin lastenpsykiatrin näkökulmasta mä hyvin paljon ajattelen sen lapsen kehityksen turvaamisesta käsin tätä asiaa. Ja vasta sitten niin kuin viime kädessä korvaa sen. Mutta että parhaimmillaanhan lastensuojelu tietenkin toimii sillä tavalla vanhemmuuden tukena. Juuri vähän sama tapa, mitä Päivi tuossa esityksessä puhui tästä tämmöisestä kumppanuudesta. Että tulee sillä tavalla rinnalla kulkijaksi ja luotettavaksi rinnalla kulkijaksi, että voidaan niin kuin turvautua sellaisissa asioissa,
jotka on ehkä vähän pienempiäkin, joissa tarvitaan tukea, että sen ei tarvitse olla aina niin kuin puuttumista tai jotenkin sellaista ulkoapäin määriteltyä, vaan että se voi myös auttaa vanhempia havaitsemaan niitä kohtia, joissa he tarvitsevat erityistä tukea. Ja joskus tämä erityinen tuki tietenkin voi syntyä sitä kautta, että lapsella on erityisiä tarpeita, että se lapsen erityinen tarpeisuus tietyllä tavalla lisää sitä ehkä jo haavoittunutta vanhemmuutta, lisää sen jo haavoittuneen vanhemmuuden niin kuin haavoittuneisuutta. Ja nämä on hirveän monimutkaisia niin kuin vuorovaikutuskuvioita, mitä syntyy lasten ja vanhempien välille sitten, kun asiat rupeaa menemään jollakin tapaa vinoon. Mutta ehkäpä nämä nyt tässä. Joo, tuo monimutkaisuushan tuossa Steveinkin esityksessä tuli hyvin esiin. Mitäs Hanna, miten lastensuojelu jäsentyy sulle? Joo, mä onnistuin jo heittämään ton lappuni tuosta menemään, mutta mä oon siis Harju Virtasen Hanna ja Pirkanmaalta tulen ja toimin LAPE-projektipäällikkönä Pirkanmaan maakunnallisessa hankkeessa. Taustaltani mä oon sosiaalityöntekijä ja historiani on siellä lastensuojelun sosiaalityössä, jos kokainen kenttätyötä on nyt useampiin vuosiin tehnyt, mutta ehkä siitä se näkökulma kuitenkin puheessani kuuluu. Kun mä puhun lastensuojelusta, niin mä silloin kyllä viittaan selkeästi lapsi- ja perhekohtaisten lastensuojelupalveluiden piirissä oleviin lapsiin ja perheisiin, eli lastensuojelun asiakkuudessa oleviin. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että mä ajattelisin, että lastensuojelua tehdään pelkästään siellä lastensuojelussa. Et ihan niin kuin tässä on esille tullut, vähintään yhtä tärkeä osa siitä lastensuojelusta tehdään kaikissa niissä muissa lasten ja perheiden kanssa tehtävissä palveluissa. Mutta mä oon myöskin niillä linjoilla, mitä Päivikin tuossa nosti omassa puheenvuorossaan esiin, että mä ajattelen, että se lastensuojelu, mitä meillä tänä päivänä on, niin on menossa ja osittain jo vähän mennytkin enemmänkin siihen suuntaan, että lastensuojelussa keskitytään niihin suojelun tarpeessa oleviin lapsiin. Ja jotenkin ehkä näenkin, että siellä lastensuojelun asiakkuudessa ei pitäisi olla sellaisia asiakkaita, jotka ovat siellä saadakseen esimerkiksi jotakin palvelua. Tai pelkästään sillä perusteella. Hyvä, eli teillä on kaikilla kuitenkin vahvasti yhteinen vastuu ja kumppanuus korostuu tässä lastensuojelussa. Ennen kuin mennään tuohon varsinaiseen teemaan, eli tuohon maakunnalliseen lastensuojeluun, niin minua kiinnostaisi tietää, että miten te koette, että mikä on vaikuttavaa lastensuojelua ja voiko sitä ja tuleeko sitä mitata? Kuka vaan haluaa ja uskaltaa aloittaa. No aloitanko minä, kun on tämä mikrofoni tässä. Tämä on ihan hirveän vaikea kysymys siinä mielessä, että mikä on vaikuttavaa lastensuojelua. Se on aika helppo, että sitä pitäisi voida mitata. Siihen on aika helppo vastata. Mä ajattelen, että sitä vaikuttavuutta voidaan kauhean monesta näkökulmasta lähestyä. Voidaan ajatella vaikuttavuutta tämmöisenä tuloksellisuutena tai tehokkuutena tai kustannusvaikuttavuutena tai tuottavuutena. Voidaan keskittyä mittaamaan sitä palvelun laatua jopa mahdollisesti työhyvinvoinnin kautta voidaan ajatella, että pystytään jollakin tavalla ehkä lastensuojelun vaikuttavuuden elementtejäkin tavoittamaan. Mutta on monia asioita, joita voidaan mitata. Voidaan mitata tietysti sitä, että miten oikea-aikaisesti esimerkiksi asiakkaat saa palveluita, onnistutaanko niillä palveluilla vastaamaan juuri niihin asiakkaan yksilöllisiin tarpeisiin, onko ne lainmukaisesti oikeellisia ne meidän palvelut ja onko se osaaminen sellaista, joka tulee käytetyksi parhaalla mahdollisella tavalla asiakkaan avuksi. Mutta sitten mä ajattelen, että sellaisia ehkä
vaikeimmin mitattavia asioita on ne vaikkapa siihen turvallisuuteen tai kiinteisiin ja pysyviin ihmissuhteisiin liittyvät asiat. Se, miten lapset ja miten lasten ja vanhempien hyvinvointi esimerkiksi kehittyy, miten onnistumista voidaan mitata, mikä osa siitä onnistumisesta ehkä johtuu niistä palveluista ja mikä osa sitten taas on jonkun muun asian tuottamaa kehitystä asiassa. Sitä lapsen edun toteutumista voidaan arvioida ja mä jotenkin ajattelen, että kauhean tärkeää on se, että lastensuojeluasiakkuuksissa ei pelkästään arvioitaisi sitä, että millä tavalla ja minkälaisia muutoksia me asiakkaiden elämässä saadaan aikaiseksi. Joskus ihan riittävä tapahtuma voi olla sekin, että asiakkaan tilanne ei huonone tai se pystytään pitämään jollakin tietyllä tasolla se hyvinvointi lastensuojelun palveluiden avulla. Mutta tässä on paljon semmoista asiaa, jota meillä ei systemaattisesti arvioida. Mä ajattelen, että systemaattisesti meidän pitäisi arvioida jokaisen lapsen kohdalla oikeastaan kaikkia näitä asioita. Ja meidän pitäisi myöskin saada dokumentoitua se sillä tavalla, että me pystyttäisiin vetämään yhtenäisiä johtopäätöksiä niistä yksittäisten asiakkaiden kohdalla tapahtuneista asioista, jotta me voitaisiin oikeasti saada enemmän irti siitä, että miten lastensuojelu oikeastaan vaikuttaakaan. Kiitos Hanna. Tarja, meillä on tutkimusprofessori paikalla. Sä oot tutkinut lastensuojelua hyvin monista eri kulmista ja aika pitkään myöskin jo. Miten sä näet vaikuttavuus keskustelun ja käytännön? Ymmärretäänkö me nykyään paremmin, mikä on vaikuttavaa lastensuojelua ja onko se vaikuttanut riittävällä tavalla käytäntöön? No niin kuin tuossa Hanna sanoi, niin varmaan on hyvin monenlaista lähestymistapaa siihen vaikuttavuuteen. Ja jotenkin viimeksi, mitä itse olen ollut tutkimassa aika monen 8 kuntatahon kanssa, ja me käytiin läpi 400 lapsen tilanne niin, että sosiaalityöntekijät arvioivat sitä. Ja mehän hyvin vähän tiedetään, mitä reittejä lapset kulkee tullessaan ja perheet kulkee ennen kuin lastensuojelukysymys ja varsinkin se huostaanoton kynnys on edellä. Ja silloin me joudutaan aina arvioimaan sitä, että millä tavalla perhettä voisi auttaa ilman sitä kodin ulkopuolelle sijoitusta. Ja silloin me käytiin läpi kaikkien näiden 400 lapsen osalta se, että mitä palveluja he on saanut, mitä he eivät ole saanut, esimerkiksi siksi, että sitä ei ollut saatavilla tai että se on ollut riittämätöntä tai se ei ole vastannut juuri tämän lapsen ja perheen tarpeeseen tai että perhe on vastustanut sitä. Ja me jouduttiin käymään todella monta asiaa läpi. Ja yhtäältähän siis todellakaan lastensuojelun niin kuin interventiot huostaanoton mielessä ei tapahdu, jos se avo tai niin kuin universaalit palvelut, kaikki ne erityisine tukinensa olisi auttanut. Tosin sitten kolmanneksi se täytyy olla myös sen lapsen edun mukainen, että se huostaanotto. Mutta me joudutaan arvioimaan tätä muuta järjestelmää, että lastensuojelu ei todella ole tyhjössä. Ja sitten se päätös huostaanottaa, niin eihän se ole vielä mitään, vaan että sen jälkeen sen, miksi on otettu huostaan, niin sen tarpeen ja sen huostaanoton tavoitteen toteuttumisen arviointi on sitten sitä, että miten kohti tätä me päästään. Ja että silloinkaan lastensuojelu ei ole yksin, jos on ollut lapsella neurologisia, psykiatrisia vaikeita kysymyksiä, sitä apua tarvitaan edelleen ja se yhteistyö ja niin kuin sen lapsen tilanteeseen sopiva apu pitää sitten vaan niin kuin räätälöidä ja sen vaikuttavuutta pitää sitten, että miten muutos tapahtuu, minkälaisia muutoksia voi sitten nähdä ja sitten mitä oikeasti tapahtuu ja miten niitä voi mitata sitten vaikka vaan jollain asteikolla. Mutta että
mä haluan niin kuin kontekstoida sen, että me helposti halutaan, että lastensuojelu epäonnistuu tai että mikä lastensuojelun vaikutus on, vaan että siinä täytyy katsoa niin kuin niin moninaista, että nämä on niin erilaisia tilanteita. Pienen lapsen, jossa tota noin, niin alle kouluikäisten, alle 3-vuotiaiden näissä tilanteissa, jossa huostaanottokysymys tulee esille, niin suurin osa äideistä on eläkkeellä tai pitkäaikaisesti sairaana. Kaikki on suunnilleen, suurin osa on köyhiä. Me ollaan niin paljon monien muiden asioiden ja ilmiöiden kanssa tekemisissä, joihin on aika vaikea yhden lastensuojelun niin kuin vastata. Mutta että varmaan että yhtäältä me voidaan katsoa tämän järjestelmän toimivuutta ja sitä, että miten ohjautuu ja vuotaa tai tulee takaisin ja mihin päätyy. Ja toisaalta sitten meidän täytyy mennä sinne lapsena tilanteeseen, että millä tavalla, minkälaisia muutoksia on aikaansaatu ja onko niitä. Leena, sä katsot työssäsi lastensuojelua erityisesti sieltä lastenpsykiatria ja lastensuojelun rajapinnalta. Anteeksi, onko se nykyään yhdyspinta vai mikä oli se oikea käsite, mitä Lapessa käytettiin? Ja se on puhana rajapinnasta. Oliko se yhdyspinta, Marja? Oli. Hyvä. Sä katsot siitä vinkkelistä. Miten sä itse oot jäsentänyt sitä, että mitkä on niitä mahdollisia vaikuttavuuden tämänhetkisiä tulppia lastensuojelussa? Mitä pitäisi tehdä toisin, jotta tilanne muuttuisi myönteiseen suuntaan? Joo, no mä ajattelen kans juuri tästä vaikuttavuudesta niin, että me on aika vaikea irrottaa niitä palikoita toisistaan, mitä erilaisia toimijoita ja toimenpiteitä siellä tapahtuu. Et mä ajattelisin, että meidän pitäisi jollain ja tämä liittyy tähän tulppaan juuri, että kyllä mä ajattelisin, että suurin tulppa on kuitenkin ehkä juuri ne niin kuin yhteistyön erilaiset, taikka integroitumisen erilaiset ongelmat juuri näillä yhdyspinnoilla. Eli se yhteisen suunnitelmallisen toiminnan aikaansaaminen ja yhteisen maalin löytäminen ja riittävän konkreettisten tavoitteiden sopiminen ja sellaisen niin kuin järkevän työnjaon ja yhteistyön sopiminen. Se on tavattoman vaikeaa. Me ollaan hirveästi sitä yritetty ja tehty erilaisia sopimuksia. Ja mä luulen, että se on niin kuin hyvällä alulla, mutta se, että se niin kuin ikään kuin jalkautuu laajamittaisesti, niin se on valtavan vaikea asia, ihan se toiminta ja sitten se mittaaminen vielä päälle on tavattoman vaikeaa. Mä jollain tavalla taaskin tämmöisenä yksinkertaisesti ajattelevana, ja mä en tarkoita tätä mikään negatiivisesti, musta on ihan hyvä olla vähän yksinkertaisestikin ajatteleva ja hyvin pragmaattisena lääkärinä, niin mä jotenkin ajattelen, että se lapsen toimintakyky on kauhean keskeinen asia silloin, kun me yritetään parantaa lapsen elämän mahdollisuuksia. Ja mä niin kuin sitä mittaisin kauhean mielelläni melkein aina, kun jotakin toimenpiteitä kohdistetaan lapseen. Toinen, mikä musta tässä näiden nuorten tekemässä filmissä tuli kauhean hienosti esille, on se kokemus. Että kyllä se myös se niin kuin lapsen omakohtainen kokemus siitä, että mikä hän on auttanut ja minkälaista apua hän on saanut ja onko hän saanut sitä, mitä hän on tarvinnut, niin se on tavattoman arvokas niin kuin sen meidän työn ohjaamisen väline. Kyllä. Ennen kuin Tarja saat puheenvuoron, niin mennään vielä nopeasti Hannaan. Mä haluaisin tuosta osallisuusnäkökulmasta sulta kysyä, että miten te olette Pirkanmaalla onnistuneet oikeasti ottamaan huomioon lapsen ääntä, lapsen näkökulmia ja kuinka hyvin lapset päässyt ja nuoret perheet kenties mukaan siihen kehitystyöhön? No nyt LAPE-hankkeen aikana me ollaan osallistettu aika isokin määrä perheitä. Meillä on tämmöinen vaikutakysely netissä, joka on koko meidän hankkeen ajan avoinna. Ja siellä muutamalla avoimella kysymyksellä tavoitellaan perheiden vastauksia. Lähinnä me saadaan sinne aikuisten vastauksia päätellen siitä tekstin sisällöstä, jota sinne tulee. Meillä on tällä hetkellä vähän alle 800 vastausta, jota me ollaan saatu. Mutta tokihan me osallisuutta toteutetaan hirvittävän monella tavalla ja lähtökohtaisesti meillä on sekä lapsia että nuoria. No mä ajattelen, että lapsia on kaikkialle 18-vuotiaat, mutta pääosin ne on niitä nuorisoikäisiä, joita meillä kehittämistyöryhmissä on mukana. Ja sitten tietysti
meillä on myöskin sitten vanhempien näkökulmaa mukana näissä. Et periaatteessa me pyritään siihen, että me ei tehdä mitään ilman asiakasnäkökulmaa. Kannatettava pyrkimys. Tarja, sulla oli siinä käsi pystyssä. Mä jäin miettimään vielä niitä tulppia ja tietenkin siis vaikuttavuutta voidaan lähestyä siitäkin näkökulmasta, että mitä me tiedetään asioista, jotka vaikuttaa. Eli jos me ajatellaan, että tänään on puhuttu ajasta olla rinnalla, kohdata, toimia, niin me tiedetään sitten tutkimuksesta, että jos sosiaalityöntekijä tehtävänä on arvioida vakavassa tilanteessa huostaanoton tarvetta ja ne asiakkaat, jotka siihen tulee, ja me laskettiin tässä meidän huostaanottohankkeessa, että tässä vaiheessa sosiaalityötä ja laskettiin lomat ja kaikki ja aikaa, joka on lahjomatonta, niin ei yksi työntekijällä voi olla 10 asiakaslasta. Ja me ollaan tänä päivänä aika kaukana siitä, että jos me haetaan vaikuttavaa, kohtaavaa työtä, niin me tarvitaan siihen aikaa. Ja yhtä lailla se on sitten, kun lapsia sijoitetaan sinne julkisiin koteihin, on ne sitten laitoksia tai perhehoitopaikkoja, niin sielläkin se, että kuinka paljon on lapsia ja kuinka paljon hoitavilla ihmisillä on aikaa lasten kanssa tehdä niitä hyviä asioita, mitä nuoret tuossa videolla äsken kuvasi, että mikä on ollut vaikuttavaa omahoitajatyötä. Nämä on minusta tärkeitä. Ja nyt kun me lähdetään siitä, että Lapessa on tavoitteena, että kustannukset ei kasva, niin kuitenkin meillä on tämmöisiä haasteita, jotka myös vaatii taloudellisia satsauksia. Näinhän se kiistämättä on. Hyvä. Mennään sitten sinne maakunnalliseen malliin, eli hypätään vähän sinne tulevaisuuteen. Mitä tämä maakuntamalliin siirtyminen teidän mielestä tarkoittaa lastensuojelulle ja sen toimivuudelle? Ja toisaalta ehkä samalla kysyisin, että mihin tämä Häkni-malli sitten oikeasti vastaa? Muuttaako se kaiken lastensuojelussa ja saavutetaanko me ne kaikki hienot tavoitteet tämän uuden mallin avulla? Vaikka Hanna, mä veikkaan, että sulla löytyy tähän hyviä vastauksia. No, mä ajattelen, että kaikkein keskeisintä on mun mielestä yhteensovittaa näitä palveluita. Mä ajattelen, että silloin kun ollaan lastensuojelussa asiakkaana, niin se on asiakkaan näkökulmasta, ollaan sellaisessa pisteessä, jossa on ammattilaisia ollut ympärillä jo historiassa hyvin paljon ja todennäköisesti silläkin hetkellä on hyvin paljon ammattilaisia ympärillä. Ja mä jotenkin ajattelen, että meillä on ehkä tämmöinen jonkinlainen tehokkuuden paradigma, joka meillä on ollut vallalla niin, että me ollaan pyritty siihen, että kauhean nopeasti pystyttäisiin saamaan muutoksia aikaan perheiden tilanteissa. Ja sitten jos ajattelee niin kuin suojelun tarpeessa olevia, niin ne on usein aika pitkällisiäkin prosesseja. Ja mä ajattelen, että me ei voida ehkä odottaa, että ne muutokset tapahtuu ihan kovinkaan nopeasti. Mä muistan, että monen organisaation kanssa on käynyt sellaista keskustelua, että tämä palvelu voi nyt olla maksimissaan 3 kuukautta tässä perheessä. Ja sitten me taas, niin kuin sosiaalityöntekijänä on taas joutunut alkaa metsästään uutta palvelua siihen perheeseen. Ja tavallaan se on ehkä perheen näkökulmasta ollut sellaista, että on jouduttu uudelleen aloittaa aika monen tahon kanssa. Ja tavallaan moni taho on ehkä tehnyt arviointi ja arvioinut, että juu, kyllä tässä apua tarvittaisiin, mutta mitäs sitten? Sosiaalityöntekijänä on voinut olla aika yksinkin sen asian kanssa. Että jotenkin mä ajattelen, että mulla on paljon toiveita tämän palveluiden yhteensovittamisen osalta. Mä ajattelen, että toisaalta kun todetaan, että resurssia tarvitaan, niin mä ajattelen, että myöskin se on se keino löytää sitä resurssia, että poistetaan sitä päällekkäistä työtä. Kiitos. Leena, miten sä näet siirtymisen maakunnalliseen lastensuojeluun? No, tässä asiassa mä nyt olen ehkä kaikkein heikoimmilla niin tässä kysymyksessä. Niin tästä. Mitä voi aina siirtää mikrofonin tarjolla. Rajallisuudestani johtuen. Mutta mä ajattelen, että se mitä mä tuosta Häkni-mallista tiedän,
No, jos ajatellaan nyt ylipäänsä tästä maakunnallisesta järjestelmästä, niin totta kai mä ajattelen, että semmoiset suuremmat kokonaisuudet toiminnassa aina antaa enemmän mahdollisuuksia kehittämiseen. Että on toisella tavalla niin kuin, voimavaroja käyttää ihan kerta kaikkiaan vaikkapa nyt siihen osaamisen lisäämiseen, mikä tässä on varmasti ihan semmoinen keskeinen asia, joka sitten voisi lisätä sen toiminnan tehokkuuttakin. Hackney-mallissa mä ajattelin, että siinä niin kuin ehkä keskeinen asia, joka mulle ainakin on jotenkin näyttäytynyt, voi olla, että on ihan hako teillä, mutta on se juuri, että se sosiaalityöntekijä ei samalla tavalla jää yksin niiden kauhean vaikeiden asioiden kanssa, vaan hänellä on se reflektiopinta ja ehkä sellaista asiantuntemusta selkänojana, jota hänellä itsellään ei välttämättä ole, kun me ei kaikki voida kaikkea tietää. Mutta sitten tietenkin se toinen asia, minkä mä ajattelen, että on hurjan tärkeä miettiä tarkoin, on juuri se yhteistoiminta, että millä tavoin me ihan oikeasti nivotaan niitä palveluita sillä tavalla yhteen, että ne sieltä sen lapsen ja perheen näkökulmasta toimii jotenkin, miten mä sanoisin, mä puhun vähän silleen kliseisesti, saumattomasti siten, että siinä rajapinnalla ei tarvitse olla niin kauhean paljon ihmisiä, jotka näkyvät sinne perheeseen, mutta ne ihmiset voivat olla siellä taustalla auttamassa. Että nimenomaan näissä tilanteissa, jotka on pitkäkestoisia, vaikeita ja joissa perheet on usein joutuneet jo asioimaan kauhean monien eri ihmisten kanssa, niin rajoitettaisiin sitä suorien kontaktien määrää, mutta ei kuitenkaan sitten osaajien määrää. Että niitä osaajia olisi käytettävissä, mutta ei välttämättä kaikkien tarvitse olla suoraan siinä. Tarja, kuten tuossa totesin, niin saat lastensuojelun tarkastellut hyvin, hyvin pitkään ja monesta eri näkökulmasta. Varmaan jotain vähän vastaaviakin hypehetkiä on ollut sun historian varrella muitakin kuin nyt sitten tämä Hackney, mistä paljon puhutaan. Miten sä näet, että maakuntauudistus on kuitenkin nyt sitten yksi varmasti tai onkin ehdottomasti iso rakenteellinen uudistus tänä aikana, kun lastensuojelussa oot toiminut, niin miten sä näet, onko tässä minkälaisesta muutoksesta nyt lasten suojelun kannalta kyse? No, varmaan aika isosta. Se oli kuva, tai tämän paneelin nimenä, että millä eväillä, niin toivon, että siis lapsi olkapäällä ihmisinä, asiantuntijoina, ei niinkään niin poliittisilla eväillä, vaan rakennetaan sellaista toimivaa, integroitua systeemiä. Se on varmasti iso tehtävä, ja meillä nyt tuossa äsken Steve Goodman puhui tästä etuovesta. Ja nyt jos me ajatellaan sitä etuovea, niin missä se siinä sote-kuviossa on, että jos meillä on tämmöiset sote-keskukset, jotka oikeastaan on terveyskeskuksia, siinä se sosiaali ainoastaan ohjaa, niin siinähän on oikeastaan valtava asiantuntemuksen paikka, että mihin ohjataan, millä tiedolla, minkälaisen arvioinnin pohjalla, että ei mennä tähän niin kuin jatkuvaan lähettämiseen, vaan että se arviointi ja niin kuin keskusteluyhteys voi alkaa ilman, että sitä sitten niin kuin asiakkaan näkökulmasta toistetaan. Mutta se on niin kuin ensimmäinen rajapinta tässä sotessa, että mikä on sitten se etuovi. Ja toinen on se, että mikä sitten on tämä maakunnan perhekeskuksen ja siellä vakavampien tilanteiden erityisemmän avun ja konsultointiavun kanavat sinne sosiaalityön tueksi. Siinä mielessä tämä moniammatillisuus enemmänkin kuin vain terapia sosiaalityöntekijä, vaan että siinä oikeasti tarvitaan monenlaista näihin hyvin erilaisiin tilanteisiin, että sen, niin kun siellä on niin monta risteyskohtaa, että se on niin kun aikuisten palvelut, lasten palvelut, sosiaalin, terveyden, opetuksen ja se on niin kun näiden ammattikuntien ja sitten niiden yksiköiden, mitä sinne perustetaan. Et sinne tulee paljon rajoja, vaikka me ei haluta niitä, mutta kuitenkin jokaisella on joku perustehtävä ja sitten on se yhteinen tekeminen, joka se lapsen tilanne kuitenkin kytkee aina erilaisia toimijoita. Ja sitten se, että mitä me rakennetaan, niin minusta tietenkin suuri kysymys on se, että osataanko me rakentaa semmoista, että yleisellä tasolla on valmius ja tämän ainutlaatuisen lapsen elämässä ne tahot, jotka se lapsen tilanne ja perheen tilanne kytkee yhteen, niin ne ovat siinä sitten niin kuin tarjoamassa sitä osaamistansa ja erilaista palveluhybridiä, mitä sieltä niin kuin sen lapsen tilanteeseen rakennetaan.
ennen puhuttiin räätälöinnistä, mutta et se on nyt sitten niin kuin maakunnan tehtävä ja se, millaisen niin kuin, rakenteen turvin se joustot myös on mahdollisia yksilötilanteessa. Tosi olennainen näkökulma, kiitos siitä. Kello on nyt edennyt siihen tahtiin, että mä veikkaan, että kohta alkaa ihmiset karkaamaan kahville, jos me aletaan päättelemään. Yksi nopea yleisökysymys, kenellä ensimmäisenä nousee käsi pystyyn, niin sen saa esittää valitsemalleen panelistille. No niin, tarpeeksi nopeaa kättä ei ollut. Mä esitän viimeisen kysymyksen. Jokaiselle henkilökohtainen kysymys. Mitä te lupaatte itse tehdä, jotta lastensuojelun vaikuttavuus vahvistuu tulevina vuosina? Hanna katsoi ensimmäiseksi tänne, niin saa tekan puheenvuoron. Kyllä mä henkilökohtaisesti ajattelen, että tässä Haknin mallissa tai systeemisessä lastensuojelun tiimimallissa on paljon sellaisia hyviä elementtejä, joilla me voidaan lastensuojelun vaikuttavuutta vahvistaa. Ja kyllä mun henkilökohtainen lupaus on, että Lapessa Pirkanmaalla viemme tätä asiaa pilottien muodossa eteenpäin. Kiitos. Joo, no mä lastenpsykiatrian edustajana tietysti voin luvata sitoutua siihen, että lastenpsykiatria tulee niin kuin kaikin tavoin tekemään yhteistyötä lastensuojelun kehittämiseksi ja nimenomaan tämmöisen saumattoman yhteistoiminnan luomiseksi lasten ja perheiden eduksi. Äärimmäisen hyvä. Tarja. Mä lupaan niin kuin yrittää toimia siihen suuntaan, että tämmöiseen tämän lastensuojelun vaikuttavuuden lastensuojelun toiminnan niin kuin tämän käytäntöjen seurannan ja arvioinnin ja vaikutusten tietopohjaa voitaisiin luoda niin, että se arviointi on mahdollista ja erityisesti sitten kylläkin julkisen huoltajan tehtävänä, että se, ne julkiset kodit, missä lapset on, niin niiden laadukkaan toiminnan seuraamiseksi on olemassa jotain koottua tietoa, että myöskin sosiaalityöntekijät pystyvät löytämään kullekin lapselle sen oikeanlaisen resurssoidun paikan ja että myös asiakkaat itse voi käydä katsomassa, että mitä on tarjolla, että olisi sellainen rekisteri, joka kuvaisi sen kaiken. Hyvä, kiitoksia, että nostit tämän näkökulman vielä esiin. Annetaan panelisteille aplodit. Me jatketaan tosiaan tässä salissa.